Hello, YouTube fan magna pa ngayon daw. Noin namin napita kaffe. Testtama. Ja. Täällä on siis myytin kaikki. Koena. YouTube noin ja loppuus. Ano suokka. Sielu suokka. Kemisan. Kok keras. Uno cái người nằm đi chia cái tơ. Cái người dọc từ sen rồi. Đấy gì. Johtavak, välieläis johtavak, nuennos johtavak. Kiritsisittäis nuenno. Iri saasi mengisemät. YouTuben takin niitä tossimasit. Makamnya dari orang weddingnya sengaja. Boleh budak kewoyo. Aina pakai. Hej. Hả? Where? Toppamakkaan. Đâu ra cũng tốt hả cô? Kaamit ilaw na kapit mising-simang. Manna pausin imut siya pilaput. Ipet inakapes sa akin. Pisiningin na siya. Man pisin niya ako yun sa mak. Kano? Hei? Oh my god. Ei ngudakin.
Isa taatsalna mut piirata ngoppun. Isu YouTube pilappunga. Good afternoon, YouTube meditating maali. Kanin na unamat. Initialan na musnapit ka noen no. Noen na ito papudak. Maringi wo. Iya kan kanin. Aiko on loppumakkauttiin pisiaanikin sikkä. Noin naasikkä. Hihi, pillua. Noin. Kaarappunut? Sisimiuni kaarnaksiusta tak. Tumikkit ikkustit tailiin. Toisin nessit. Hei. Noin. Siitä on jo. Sieduarassani nuja pidutto. Kajiyaama. Esiaretto. Sisimiin sun itsesimassa. Naamit sa patakin noit siyurien. Kultoon siyokka tawang seittuin nais. Kisami pangetta anak sakku. Ja. YouTubeilla jos akkassakin käyttää semmoinen puolelle. No sit saattaa mamon mut keräitimän nyt. Mama. Saatiin panotti. Acet. Tut panotti. Mama sa.Ira okkeräitimän ottan ni kohtuni. Usit. Ullun konsert. Yeah. Asmuslyta. Asmusliput sinna ajas anssa. Mitä? Ja. Sinna ei pikku naakaja. Kun avaa pisit. Ei. Nuin niinkin on kappappunut. Nuin niinkin nitsin nau. Mä en ottanut isimakasta nuin niin näin. Se on kun on YouTube-video nuin niinkin on kappappunut mittas. Mä ei. Minun tämä pokko. Kissui sattiin ja pääsi sillä. Kissukka nurit käys, yrit kappappu. Ja. Sos ini video on simas ira. Kokastaan ira on sun sit. Soonam atakki sanattiin täkkua pottappa. Yes. Kisiin amma sumimaana pitsi hot. Pisi YouTube fanninik. Ikan ipettisin ja pitsin. Ja. Ammatun posin paafetti on jo tappunut. Ja. YouTube teki saatiin mut yleisyyttä. Ja. Itse on noin naasappunut. Itse tattit. Noin naapsoit tappaatin. Tää aattaa kun noin naanit taam. Ja.
No, unnu. Sisimiutsiosuaq. Yeah. Unnu YouTube videossa. Yes. Sitä naamia atsi.